Hyvää iltaa, se on Daavetti täällä, terve. D niinkö Daavetti. Oon Vihdistä lähtöisin ja oon taksikuskina toiminut täällä sen 37 vuotta ja hyvin on männynä. Minähän on semmonen vähän niinku kotikutoinen semmonen taksikuski, että en minä niitten toloppien pielisiä ymmärrä tokkisa ollenkaan. On tossiinsa tottunut ton maksunkin ottamaan vähän niinku luonnon puolella tai sitten ihan kirjekuoressa. No tänään kyllä käy aika auvosti, kun semmonen paikallinen emäntä sanoo, että taksikyytiä olisi tarvetta ja sittenkin kun on maksuaika, niin yritin siinä katsoa vähän huulia töröllä, että jos pinin pusuun se vaivan palkaksi siitä kyydistä, niin se otti kuule kintut alla ja juoksi meikään. Minähän siinä heti poikamies lipokkat potkasin jalasta ja lähdin kuule tennissukilla juoksemaan mehtään perään ja vaatimaan maksua ja enhän minä sitä kiinni suonutkaan. Eikö vuon takaisin Mersulle ja tosiaan 76 vuoden Mersu on semmonen vesi. Rederikki soipi ja Wunderbaumi haisoo, niin siinä on kuule kotonen tunnelma monelle. Ai. No mutta kato, otetaan ensi keikalla sitten, kato vähän tuplana se korvaus, niin ei se haittaa. Menkö emäntä minne mennä? Kyllä tekevällä keikkoa löytyy. Että ei tässä sen kummempi. Ei kun lauantaita.